sen takia mulla on puhelin kädessä, kun mä laitoin tähän nämä parit muistiinpanot. Mä sanon vielä kerran tästä audit-asiasta kanssa, eli myös tässä 4V-terveydenhoitajan lomakkeessa kysytään sitä audit-pistemäärää, mutta jos se ei kuulu siis siellä neuvolla siihen normaaliin tapaan, niin ei sitä tämän niin kuin lomakkeen takia ei tarvi alkaa täyttää sitä audittia. Eli vastaatte siihen vain, jos se niin kuin muuten siis siellä neuvolan tapoihin teillä kuuluu. Ja sitten tuosta ajankulusta se 15 minuuttia, niin me tietenkin toivotaan, että tässä 4V-tiedonkeruussa se aika lyhenee jo niin kuin sen takia, että me ollaan pystytty tiedottamaan niille perheille etukäteen siitä tutkimuksesta. Eli toivottavasti niitä tilanteita, että siihen vastaanotolle tulee perhe, joka ei ole kuullutkaan tutkimuksesta, on huomattavasti vähemmän. Ja toinen on tämä paljon mainostettu parempi tekninen järjestelmä, joka sujuu kuin unelma sen kanssa, tämä tekeminen. Oliko meillä sellaisia kysymyksiä nyt tähän, mitä kannattaisi tässä kohtaa? Ei ole. Okei, eli me siirryttiin sitten sujuvasti tässä seuraavaan ja itse asiassa tämän päivän viimeiseen asiaan. Eli nyt me yritetään puhua teille mahdollisimman selkeästi tästä niinku käytännön toteutuksesta. Ja me ajateltiin, että me aloitellaan ihan tästä, että mitä niinku materiaalia tämä tutkimus sisältää. Tässä ei ole siis ihan kaikki materiaalit, mutta tässä on siis ne oleelliset nyt listattuna ja käydään niitä pikaisesti tässä niin kuin ikään kuin yksitellen läpi, eli sitä esittelymateriaalia, mitä on lähtenyt ja tulee lähtemään sinne päiväkoteihin, varhaiskasvatukseen ja nyt sitten näissä neuvolapostituksissa, niin meillä on täällä hieno A3-kokoinen juliste. Ja tuo juliste sisältää tekstit kaikilla niillä viidellä kielellä, mikä niille huoltajille on. Eli suomi, ruotsi, englanti, venäjä ja somali. Sitten sen lisäksi meillä on tällaisia postikortteja. Siinä on tuo sama nätti lapsenkuva, sama juttu. Siinä on 5 kieltä, kaikki yhdessä kortissa mukana. Ja tämä on niinku tarkoitus, että niille siis huoltajille annetaan mukaan ja toivotaan, että tämä innostaa sit siihen, että menee vaikka vielä tuonne meidän nettisivuille tutustumaan lisää. Sitten meillä on tuollainen videoklippi, mitä oli kiva kuulla, että pilotissa kehuttiin, kun siinä oli myös pilottitutkimukseen liittyvä semmoinen, oliko se, kestikö se 2-3 minuuttia, niin videoklippi. Me tehdään tähän 4-vuotiaille vielä parempi. Vielä uhotaan, koska sitä ei ole ihan vielä tehty. Mutta tarkoitus siis on, että me tehdään semmoinen parin minuutin videoklippi, missä me yritetään itse kertoa huoltajille, että minkä takia heidän olisi hyvä ja tärkeä osallistua tähän tutkimukseen. Ja tämä tulee sinne meidän nettisivuille ja sitä mieluusti saa sieltä ottaa käyttöön, mihin ikinä keksii käyttää. Ja se on, me ollaan ajateltu, että se voisi olla myös semmoinen niin kuin apu siinä kohtaa, että jos siihen vastaanotolle sit tulee se perhe, joka sanoo, että no en mä muistanutkaan nyt sitten tutustua tähän, niin esimerkiksi jos heillä nyt on älypuhelin mukana, niin voisi pyytää, että siinä aikana, kun terveydenhoitaja on lapsen kanssa kahdestaan, niin voisi pyytää, että jos sillä välillä luet tiedotteen ja katot sen videoklipi ja palataan sitten asiaan. Eli tämmöinen tulee tässä tammikuun aikana. Mutta sitten huoltajien materiaalia, siis huoltajille tarkoitettuja asioita on siis ensinnäkin huoltajan tiedote, siis jossa kerrotaan lyhyesti siitä, siis nämä perustelut, että mistä on kysymys, miksi me toivotaan, että he osallistuisivat ja mitä se osallistuminen tarkoittaa. Ja siinä tiedotteen lopussa on myös ohjeet sitä sähköistä vastaamista varten. Ja tämä tiedote on myös semmoinen materiaali, mikä on lähtenyt sinne päiväkoteihin ja varhaiskasvatukseen seurakunnille. Eli me toivotaan, että siellä annetaan myös siis henkilökohtaisesti tämä tiedote mukaan huoltajille ja he pääsevät sitä lukemaan. Sitten sellaista varsinaista niin kuin tutkimusmateriaalia on se suostumuslomake, mistä puhuttiin. Eli se juridisen huoltajan antama allekirjoitus. Niin me on ihana, minusta on viehättävää, kun Rika esittelee näitä, niin meillä on siis samalla periaatteella tuo suostumuslomake, kun oli tässä pilottitutkimuksessakin, että yhdessä lomakkeessa on taas ne kaikki 5 kieltä. Eli tulee vain yksi nippu suostumuslomakkeita, joka siis toisin sanoen käy kaikille huoltajille. Ja se on, joo, katsokaa, sen voi repäistä näin auki. Eli siinä huoltaja allekirjoittaa 2
kahteen kohtaan nimensä. Toinen on sinne huoltajalle itselleen mukaan lähtevä paperi ja toinen on sitten se, jonka ensin terveydenhoitaja ottaa itselleen säilytykseen ja lähettää noin kerran kuukaudessa tänne meille THL:ään. Kirjekuoressa, joita me lähetetään sitten neuvolaan valmiiksi. Mä sanon vielä siitä suostumuslomakkeesta, kumpis näistä nyt oli se etu, se oli se toinen. Kohta kun me puhutaan vielä tarkemmin niin sitten tästä käytännön toiminnasta, niin palataan tähän, mutta tässä siis tällä, niin kuin sivu ykkösellä tässä suostumuslomakkeessa on ylhäällä yläreunassa terveydenhoitajalle ohje. Tämä suostumuslomake sisältää siis tunnistenumeron, josta puhutaan hetken päästä, mutta se lukee tässä heti ensimmäisen sivun yläreunassa. Sitten me puhuttiin siitä kyselylomakkeesta, joka on huoltajille siis yhdenlaisia, mutta niille molemmille huoltajille suunnattu sähköinen tai sitten paperinen kyselylomake. Ja ne kyselylomakkeet tulee siis neuvolaan valmiiksi kirjekuorissa, jossa on tuommoinen ikkuna, mistä sieltä ikkunasta te pystytte näkemään. Tätä ei nyt varmaan näy niin hyvin, mutta siinä lukee se kieliversio. Eli lomakkeet on luonnollisesti, tulee sitten niitä kielien mukaan erikseen. Ja siinä kohtaa, jos huoltaja haluaa vastata kyselylomakkeeseen, siis paperiseen kyselylomakkeeseen, niin siinä kohtaa siis otatte tämän paperisen kyselylomakkeen vasta. Tämä on taas ero siihen pilottitutkimukseen, eli te, jotka olitte pilotissa mukana, niin siinähän jokaiselle huoltajalle annettiin se koko paperinippulomake mukaan. Eli nyt tässä nelivuotiailla vain silloin, kun se huoltaja haluaa sen paperilomakkeen. Jos huoltaja on epävarma siitä, että kummin hän vastaisi, niin sitten tietenkin kannattaa antaa se paperinen kyselylomake matkaan mukaan. Niin silloin hän voi sitten tehdä sen päätöksen. Mutta se, että tässä on niin paljon enemmän perheitä ja lapsia, että se paperin määrä olisi aivan valtava, jos me laskettaisiin niin kuin jokaiselle se lomake. Tässä lomakkeessa on ikään kuin kaksi kansilehteä. Ensimmäinen kansilehti on terveydenhoitajaa varten. Ja se sisältää siis tekstit suomeksi ja ruotsiksi. Ja sitten toinen kansilehti, mikä jää huoltajalle, kun terveydenhoitaja repäsee tämän ensimmäisen itselleen, niin tässä niin kuin kakkoskansilehdessä lukee tuolla ylhäällä postitusosoite ja se näkyy sieltä kirjekuoren ikkunasta. Eli siihen samaan kirjekuoreen, kun annatte lomakkeen huoltajalle, niin hän voi sen sitten palauttaa meille. Me palataan kohta tähän repäsyyn ja tähän käytännön asiaan, mutta tosiaan näissä jokaisessa kyselylomakkeessa toi terveydenhoitajalle tuleva teksti on suomeksi ja ruotsiksi. Missäs me sitten mennään? Terveydenhoitajan materiaalissa. Eli terveydenhoitajien kaikki materiaalit on suomeksi ja ruotsiksi. Meillä on samanlainen tiedote terveydenhoitajalle tästä tutkimuksesta kuin huoltajallekin. Eli me kerrotaan myös se, että mistä on kysymys ja miksi tämä on tärkeää ja mitä se terveydenhoitajalle sitten käytännössä tarkoittaa. Sen lisäksi me tehdään tai ollaan tehty konkreettisemmat ohjeet siitä, että mitä siellä terveystarkastuksen aikana ja sen jälkeen nyt tähän tutkimukseen liittyen pitää tehdä. Ja nämä molemmat materiaalit, samoin kuin nuo yllä olevatkin, niin tulee siis sinne tietenkin meidän nettisivuille, mutta ne tulee sitten, kun me lähetetään sitä paperipostia teille neuvolaan, niin näitä tulee siinä mukana. Osallistujalista. Tämä on samanlainen, tämä on siis tuttu asia nyt pilotissa mukana oleville hoitajille. Eli osallistujalista on tämmöinen paperinen pieni lista, mihin on tarkoitus aina rastiruutuun menetelmällä merkitä se jokainen perhe, joka tulee siihen 4-vuotislaajaan terveystarkastukseen, niin heidän osaltaan merkitään rastiruutuun, että osallistuuko se perhe tutkimukseen vai ei. Jos perhe ei osallistu, niin tämä on itse asiassa ainoa tämmöinen tutkimuksellinen niin kuin asia, mikä pitää tehdä. Mutta tuon tarkoitus, tuon osallistujalistan on tosiaan, niin kuin Reija tuossa pilottiin liittyen äsken puhui, niin saada laskettua se osallistumisaktiivisuus. Ja terveydenhoitajalle kyselylomake on tosiaan
niin kuin oikeassa käytössä vain sähköinen, mutta toki me on tehty siitä tämmöinen malliversio, missä näkee ne kysymykset. Ja tämä on jo, eikö totta, meidän nettisivuilla. Ja me lähetetään myös näistä pari kappaletta siinä maapostin mukana sinne neuvoloihin. Eli myös niin kuin tämä on semmoinen, että jos huoltaja haluaa siinä esimerkiksi katsoa, että minkälaisia tietoja täytetään, niin te voitte käyttää siis tätä mallilomaketta siinä, että näytätte sen, että tällaisia. Mutta täytyy oikein katsoa, että mitä sä nyt näytät ja missä me mennään. Eli me lähetetään teille niitä kirjattuja kirjekuoria valmiiksi neuvolaan, millä te voitte lähettää meille niitä allekirjoitettuja suostumuslomakkeita ja sitten täytettyä osallistujalistaa. Ja me toivotaan, että näitä lähetettäisiin noin kerran kuukaudessa meille. Se ei ole mitenkään semmoinen, että se on just ja melkein, mutta näin me pystytään ja pysytään niin kuin aikataulussa tässä mukana. Ja niitä voi toki, jos on isompi neuvola, missä on useita terveydenhoitajia, niin niitä saa vapaasti laittaa sinne samaan kirjekuoreen useamman terveydenhoitajan lomakkeita. No tämän lisäksi me on tehty myös sitä lapsiperhepalveluja ammattilaisia varten tiedote, eli tätä me ollaan lähetetty sinne varhaiskasvatukseen ja lapsikerhoihin ja sitten kuntien ja maakuntien toimijoille me on tehty tiedote, että nämä aina sisältää pikkasen, pääosa siitä tiedosta on ihan samaa, mutta aina vähän kohdennettuna siihen, että mikä missäkin on oleellista. Esimerkiksi tuossa lapsiperhepalvelujen ammattilaisten tiedotteessa on niin kuin se pyyntö siitä, että mitä me toivotaan heidän kertovan tästä tutkimuksesta. Joo, Rika laittaa tuossa noita malli, tai noi on ihan oikeita kyselylomakkeita, huoltajien kyselylomakkeita kiertämään täällä, jotka on paikan päällä, niin voi niitä katsella ja hypistellä. Ja lähteekö siellä niitä suostumuslomakkeita kiertämään? Hyvä. Mä mietin, että onko tähän materiaaliin liittyen tässä kohtaa, tuleeko heti mieleen jotain, mikä ihmetyttää? Oliko Hanne? Joo, täällä oli kysymys sähköpostissa. Tavallaan vastasit jo, että mistä tunnukset tulevat terveydenhoitajalle, joka antaa ne vanhemmalle. Elikkä postia. Ihan kohta, joo. Ja ei oikeastaan tule maapostissa. Pieni hetki. No niin. Tähän me on yritetty nyt meidän mielestä vähintäänkin värikkäästi koota tämä terveydenhoitajan tutkimusprosessi. Mutta tässä on oikeastaan se kaikki. Hyvin lyhyesti sanottuna, että mitä terveydenhoitajalle tässä lankeaa niin kuin tämän tutkimuksen myötä. On pari asiaa, mitä pitäisi tehdä ennen kuin tämä tiedonkeruu helmikuussa alkaa. Sitten on asioita, mitä tehdään sen terveystarkastuksen aikana. Sitten mitä tehdään sen terveystarkastuksen jälkeen ja mitä ylipäätään tehdään, kun tämä tiedonkeruu on käynnissä. Ja ennen tiedonkeruuta tietenkin me toivotaan, että jokaisella terveydenhoitajalla olisi mahdollisuus tutustua jossain kohtaa tähän tutkimukseen. Ihan rauhassa, ennen kuin se ensimmäinen perhe on vastaanotolla, niin olisi tietenkin mukavaa, että jokainen ehtisi rauhassa käydä sitä materiaalia läpi ja näitä asioita läpi, mikä tähän tutkimukseen liittyy. Että ennen kaikkea sitten sille terveydenhoitajalle itselleen varmaan asia olisi mukavampi näin. Ja sitten ennen tiedonkeruuta pitää rekisteröityä tutkimuspalvelun käyttäjäksi. Me kerrotaan siitä seuraavalla dialla enemmän. Terveystarkastuksen aikana me käydään tämäkin prosessi kohta tarkemmin läpi, mutta periaatteessa se on lyhyesti ytimekkäästi. Kysytään, haluaako perhe osallistua tutkimukseen. Täytetään se osallistujalista. Jos perhe osallistuu, pyydetään suostumus, rekisteröidään perhe tutkimukseen ja annetaan materiaali. Ja kun perhe on lähtenyt vastaanotolta tai sitten myöhemmin, niin vastataan siihen lasta koskevaan omaan lomakkeeseen. Ja tiedonkeruun aikana niitä osallistujalistoja, suostumuksia lähetetään meille päin ja tarvittaessa tilataan lisää materiaalia. Että helppoa ja yksinkertaista, eikö totta? No niin. Eli mitä tarkoittaa rekisteröityminen tutkimus- ja ajanvarauspalvelun käyttäjäksi? Perhe, siis tutkimus- ja ajanvarauspalvelu on se järjestelmä, missä
se perhe rekisteröidään tutkimukseen ja missä vastataan kyselylomakkeeseen. Ja jotta sitä voi käyttää, niin pitää saada käyttäjätunnukset sitä varten. Ja tässä on nyt kerätty nämä tavallaan aikaan liittyvät vaihtoehdot, eli mä aloitan nyt tuolta oikeasta reunasta ensin, eli ne terveydenhoitajat, jotka ovat olleet mukana jo pilottitutkimuksessa nyt tässä viime syksynä, niin he voivat jatkaa tai he jatkavat niillä samoilla käyttäjätunnuksillaan, mitkä heillä oli siinä syksylläkin. Ja nämä tunnukset aktivoidaan ensi viikon aikana käyttöön. Eli jos nyt näillä yrittää mennä, niin ei ihan vielä pääse, mutta ensi viikon aikana pääsee. Jos on päässyt käymään niin, että se salasana on unohtunut, niin meille tulee tuonne meidän nettisivuille, siellä on usein kysytyt kysymykset, niin sinne kohtaan tulee ohje siitä, että miten pitää toimia silloin, jos ei sitä salasanaansa muista. Ja tämä koskee ihan sama ohje siis sitten myöskin tulevaisuudesta vuoden aikana, jos se salasana vaikka kesäloma-aikana unohtuu tai jossain muussa kohtaa, niin sen kautta löytyy ne ohjeet, että miten se uusi salasana sitten saadaan. Sen perusteella, kun mä puhuin siinä edellisessä puheenvuorossani, että me toivotaan ja odotellaan niitä tietoja neuvoloista ja tietoa terveydenhoitajista, niin sen perusteella kaikki ne terveydenhoitajat, joista me saadaan se neuvola, nimi ja sähköpostiosoitetieto tuohon 21. tätä kuuta mennessä, niin heille me lähetetään sähköpostia ja siinä sähköpostissa on linkki, joka vahvistamalla saa siis sen vahvistaa sen rekisteröitymisen ja pääsee luomaan itselleen salasanan. Eli siihen asti, tämä on käytännössä siis ensi viikko, niin tänä aikana suuri osa terveydenhoitajista tulee siis saamaan sinne sähköpostiinsa toivottavasti siis meiltä postia. Ja se postin lähettäjä, eikö niin, että se on kirjautumispalvelu? Joo, eli älkää hämmästykö, se postin lähettäjä ei ole nyt tämä meidän niin kuin lasten hyvinvointisähköposti tai kukaan meistä, vaan se on siis kirjautumispalvelu. Ja siellä lukee sitten se ohje, että muistaakseni niin, että Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen LTH-tutkimuksen tiimi tai jotain vähän tänne päin on niin kuin luonut sinulle käyttöoikeuden. Niin tässä Rika kuiskasi sitä, että kannattaa muuten katsoa sitä, että tämä ei mene sitten roskapostiin, että kurkkaa sieltäkin vähän. Ja tämä linkki, siis sähköpostissa oleva linkki, siis se pysyy aktiivisena yhden kuukauden ajan. Ja tämä on oikeastaan niin kuin ehkä tärkeä tieto niin kuin siinä mielessä, että me tiedetään, että jonkun verran ainakin on meille lähetetty niin kuin sellaisten terveydenhoitajien tietoja, jotka on esimerkiksi kouluterveydenhoitajia tällä hetkellä, mutta tulee olemaan sitten kesäaikaan siellä lastenneuvolassakin. Niin heille kannattaa välittää sitä viestiä, että he kuitenkin niin kuin vahvistaa tämän rekisteröitymisen jo tässä vaiheessa, vaikka he ei vielä näitä tunnuksia käytännössä tarviskaan. Mutta ei se maailma siis siihen kaadu, jos tuo linkki ei sitten tai ehtii mennä vanhaksi, koska sitten me siirrytään tuohon keskipalluraiseen. Eli nyt sitten taas tuosta 22. tammikuuta alkaen sitten aina sinne tiedonkeruun loppuun asti, niin jos ei ole siihen mennessä tullut tätä sähköpostia meiltä, tai ylipäätään tulee sitten terveydenhoitaja myöhemmin tässä tiedonkeruun aikana mukaan tutkimukseen, niin pääsee täyttämään tuo rekisteröitymislomakkeen itse. Silloin lomakkeessa kysytään siis tietoja neuvolasta, omaa nimeä ja sitä sähköpostiosoitetta. Tämä osoite, mikä tuossa lukee, niin se ei ole vielä auki sen takia, että me ensin rekisteröidään teidän puolesta kaikki ne, joista me saadaan tiedot nyt sitten tässä ensi viikon aikana viimeistään. Ja jatkossa siis käyttäjätunnus on se sähköpostiosoite, mihin tämä meidän sähköposti teille tulee, tai sitten se, minkä te ilmoittatte itse silloin, kun te rekisteröidytte. Ja salasanan kanssahan oli jonkun verran ongelmia tuossa pilottitiedonkeruussa, ja ilmeisesti ne ongelmat liittyy osaltaan erikoismerkkeihin, niin me ohjeistetaan nyt sitten näin, että pitkähkö salasana
Ja älkää laittako sinne muita erikoismerkkejä kuin korkeintaan tuommoinen tavallinen tavuviiva, että se on ainakin varmuudella turvallinen. Ja hyvä salasana, minkä ehkä sit muistaakin, on vaikka tällainen kolme sanaa, ihana luminen talvi. Tämä oli mun keksimä, kun mä odottelin lumisadetta, että mä en tiedä toimiiko tämä sitten juhannuksen alla, mutta että keksikää fiksumpia ja parempia, mutta tällaisella idealla niin pitäisi tulla hyvä ja toimiva salasana. Mietin, että pitääkö meidän pysähtyä tässä kohtaa. Tämä on oikeastaan tästä rekisteröitymisestä, eli tämä tehdään yhden kerran. Pilottissa olleet ei siis tarvitse enää tehdä ollenkaan, muuta kuin odottaa vaan, että ne tunnukset aktivoidaan, mutta muut sitten näillä jommalla kummalla näistä kahdesta tavasta. Tuleeko nyt paikalla olijoilta heti mieleen jotain tähän liittyvää kysymystä? Tai onko tullut meille ehtinyt sähköpostia tulla? Tähän liittyen olisi oikeastaan, että miten varahenkilö voi rekisteröityä, kun ei ole omaa neuvolaa? Kunhan siihen laittaa jonkun neuvolatiedon, eikö niin? Neuvola siellä kuitenkin tarvitaan tiedoksi. Eli koska se varahenkilökin kuitenkin liittyy johonkin alueeseen, niin joku sen alueen neuvola, eli se ei ole siinä se oleellisin tieto. Oliko? Ei muita. Mutta periaatteessa siis niin, että jokainen, joka tätä niin kuin tulee tekemään tätä tutkimusta, tarvii ne omat henkilökohtaiset tunnukset. Okei. Ja tässä näkyy sitten se prosessi, eli tuo rekisteröityminen on siis yhden kerran koko tutkimuksen aikana, jotta pääsee sitten tekemään tätä kaikkea muuta. Tässä nyt on vähän rumilla väreillä, mutta muuten yritetty kuvata, että mitä tapahtuu sen terveystarkastuksen yhteydessä. Ja noin kaksi ensimmäistä asiaa, eli kysytään sitä perheen halukkuutta osallistua tutkimukseen, ja sen vastauksen perusteella täytetään sitä osallistujalistaa. Niin nämä koskevat siis kaikkia perheitä, jotka tähän 4-vuotis niin kuin laajaan terveystarkastukseen tulee. Me tosiaan toivotaan, että te ainakin lähes aina tuutte pääsemään liikkeelle tästä niin kuin halukkuuden kysymisestä ilman, että te joudutte alkaa kertomaan sen enempää siinä kohtaa enää siitä tutkimuksesta. Ja sitten tosiaan tuo osallistujalista. No, jos perhe ei osallistu tutkimukseen, toivotaan tietenkin, että niitä on mahdollisimman vähän, mutta varmasti on joitakin, niin itse asiassa tämän osallistujalistan täyttämisen jälkeen niin mitään muita toimenpiteitä sitten niin kuin tälle perheelle tähän tutkimukseen liittyen ei tule. Eli siitä jatketaan sitten terveystarkastuksen toteuttamiseen aivan niin kuin normaali tapa siellä alueella on. Mutta me tietenkin toivotaan, että suuri osa perheistä haluaa lähteä mukaan. Ja siinä tapauksessa pyydetään se huoltajan allekirjoitus suostumuslomakkeeseen, jossa oli ne kaksi sivua, eli niille molemmille sivuille se allekirjoitus. Siinä ei kysytä, nyt muistan verrattuna, siis pilotin lomakkeessa pyydettiin vielä terveydenhoitajankin allekirjoitus, mutta se on nyt meidän THL-juristeilta tarkastettu, että sitä ei tarvitse pyytää, eli pieni helpotus siitäkin terveydenhoitajalle, eli hänen ei tarvitse allekirjoittaa, huoltajan allekirjoitus riittää. Sen jälkeen tuo perhe rekisteröidään tutkimukseen osoitteessa www.thl.fi/lapsi2018. Me näytetään kohta, miten tämä tapahtuu, mutta tässä voidaan jo sanoa etukäteen, että mitä tietoja sinne rekisteröidään. Eli sinne tarvitaan aina se lapsen henkilötunnus, sitten se suostumuslomakkeen tunnistenumero, kun viittasin siihen, te joilla nyt siellä on niin kuin se suostumuslomake edessä, niin se on siinä etusivun yläreunassa, missä lukee terveydenhoitajalle suomeksi ja ruotsiksi ne ohjeet, niin siinä on sellainen numerosarja, ja se on se suostumuslomakkeen tunnistenumero. Ja sen lisäksi huoltajien puhelinnumerot. Ja jos huoltaja haluaa paperisen kyselylomakkeen, niin siihen liittyy tämä Rikan hieno demonstraatio siitä, että otetaan kirjekuori sieltä, tai lomake sieltä kirjekuoresta, ja siinä ensimmäisellä etulehdellä on se samanen, sen kyselylomakkeen tunnistenumero, joka pitää kirjata tuonne järjestelmään.
Ja tämä on tosi tärkeä asia, että jokainen kyselylomake, mikä sille huoltajalle mukaan annetaan, niin sen tunnistenumero muistetaan kirjata sinne järjestelmään, koska ilman sitä kirjaamista me ei voida tietää, että ketä lasta tämä kyselylomake koskee. Ja tämän jälkeen, siis, tai järjestyksen saa toki valita itse, mutta joka tapauksessa annetaan perheelle se tutkimusmateriaali. Eli me toivotaan, että aina, tai ainakin varmistakaa tuo huoltajien tiedot, että tosiaan suuri osa huoltajista toivottavasti on saanut sen tiedotteen jo siellä varhaiskasvatuksessa tai lapsikerhossa. Mutta meidän mielestä se tiedote kannattaa kuitenkin antaa mukaan ja tarvittaessa antaa niin kuin molempia huoltajia varten oma tiedote, koska se tiedote sisältää kuitenkin myös se ohjeen sinne sähköiseen vastaamiseen. Eli kannattaa lähteä siitä, että aina antaa tiedotteen, vaikka huoltaja sanoisi, että se taitaa olla mulla kotona jo, niin ei se ole yksi A4. Ja sitten se allekirjoitettu suostumuslomakkeen se kakkossivu. Eli se kakkossivu on se sivu, missä ei lue sitä terveydenhoitajaohjetta, se lukee siinä ykkössivulla. Toki maailma ei kaadu, jos ne suostumuslomakkeet menee nyt silleen ristiin, että väärä versio lähtee huoltajalle, niin maailma ei siitä kaadu, mutta yritetään tehdä näin päin. Ja sitten toki se paperinen kyselylomake, jos huoltaja niin haluaa, tai kaksi paperista kyselylomaketta, jos molemmat huoltajat haluaa. Ja tämän jälkeen terveystarkastus menee ihan normaalin tavan mukaisesti. Ja mä nyt sanon vielä kerran, kun siihen audittiin ja muuhun keskusteluun liittyen, että tosiaankin siis tämän tutkimuksen takia niin kuin ei ylimääräisiä niin kuin muita lomakkeita tai muita asioita ei tarvitse tehdä. Ja tällä samalla dialla on nyt saman tien perään toi, mitä tapahtuu sen terveystarkastuksen jälkeen. Eli vastaaminen tuohon perhettä koskevaan lomakkeeseen, sama sivu, sama paikka on se, mihin mennään silloin, kun vastataan sitten itse kyselylomakkeeseen. Ja me suositellaan, että jos aikataulu teillä siellä käytännössä mahdollistaa sen, niin kannattaa varmaan pyrkiä siihen, että vastaa tuohon lomakkeeseen saman tien, kun se perhe on lähtenyt, jolloin ne asiat on vielä tuoreessa muistissa, niin luulisin, että se on kaikkein nopein tapa silloin. Ja taas vielä muistutan siitä, että ihan hyvällä mielellä, että jos teillä ei ole vastausta kaikkiin niihin kysymyksiin, niin sitten teillä ei ole, sitten te jätätte niin kuin hyvällä mielellä ja ilman syyllisyyden tunnetta sellaiset kohdat tyhjäksi. Mutta se, että se olisi välttämätöntä vastata saman tien, niin ei se ole niin kuin tutkimuksen näkökulmasta ei ole, eli ne muistuttavat kyllä siellä järjestelmässä teitä ne kaikki vastaamattomat kyselylomakkeet niin kauan kuin tämä tiedonkeruu on käynnissä. Mutta tosiaan varmasti sen oman työn näkökulmasta on järkevintä aina, jos on mahdollista, niin mahdollisimman pikaisesti siis vastata lomakkeeseen. Tässä välissä mä ajattelin, että me näytettäisiin toi perheen rekisteröiminen. Katsotaan, että me saadaan, meillä on tämmöinen video pieni, kestikö tämä 3 minuuttia, missä me käydään tämä osoitteeseen www.thl.fi. Tarviiko siihen laittaa lisää ääntä? Pitäisikö laita pauseksi vähän aikaa? Aha. No niin, katsotaan, tämä lähtee liikkeelle. Katsotaan tämä kertaalleen nyt tällä suoraan läpi, tai oli noin 3 minuuttia. Ja niin palataan tähän siis uudestaan tarvittaessa, pausetetaan ja keskustellaan tästä, mutta katsotaan. Mä päästän sen nytkö valloille. Joo. Kirjaudu osoitteeseen www.thl.fi/lapsi2018-testi ja kirjaudu sinne omilla tunnuksillasi, jotka olet saanut rekisteröitymisen yhteydessä. Tulet etusivulle, joka näyttää tällaiselta. Tässä voit joko rekisteröidä uuden perheen tutkimukseen tai tiedonkeruun aikana tilata tarvittaessa lisää suostumus- ja kyselylomakkeita. Ja oikealla sarakkeella tulet näkemään rekisteröimäsi perheet tutkimukseen. Aloitetaan rekisteröimään uusi perhe. Valitse ensimmäiseksi se kunta ja neuvola, jossa tällä hetkellä olet. Ja paina rekisteröi uusi perhe. Kirjaa ensimmäiseksi 4-vuotiaan lapsen henkilötunnus. Järjestelmä tarkistaa, että henkilötunnus on oikean mallinen.
Kirjaa seuraavaksi huoltajan allekirjoittaman suostumuslomakkeen tunnistenumero. Tämän tunnistenumeron löydät suostumuslomakkeen yläreunasta. Järjestelmä tarkistaa myös suostumuslomakkeen tunnistenumeron oikeellisuuden. Ja paina jatka. Valitse seuraavaksi suostumuksen allekirjoittaneen huoltajan vastaustapa. Tämä huoltaja haluaa vastata paperiseen kyselylomakkeeseen. Sen jälkeen avautuu laatikko, johon sinun pitää kirjata paperisen kyselylomakkeen kansilehdellä oleva tunnistenumero. Repäise kyselylomakkeen kansilehti itsellesi. Ja paina jatka. Huoltajan puhelinnumero kannattaa pyytää, vaikka hän vastaa paperiseen kyselylomakkeeseen, jotta voimme lähettää hänelle muistutut tekstiviestit. Valitse asiointikieli, suomi, ruotsi, englanti tai somali, ja kirjoita huoltajan puhelinnumero ja paina jatka. Anna vielä toisen huoltajan vastaustapa. Jos toinen huoltaja ei ole paikalla, kannattaa hänelle kuitenkin antaa mahdollisuus vastata kyselylomakkeeseen. Se ei kuitenkaan velvoita huoltajaa vastaamaan. Toinen huoltaja haluaa vastata sähköisesti. Paina jatka. Ja kun huoltaja valitsee sähköisen vastaustavan, puhelinnumeron antaminen on pakollista, sillä hän saa tunnukset vastaamista varten tekstiviestinä. Valitse jälleen kieli ja puhelinnumero ja paina jatka. Tämän jälkeen näet yhteenvetosivun, missä voit vielä tarkistaa, että antamasi tiedot ovat oikein. Tallenna ja lähetä tunnukset. Tällöin kaikki tiedot tallentuvat ja huoltajalle lähtee tekstiviestit. Mä sanon, ennen kuin mä esitän mitään kysymyksiä teille, niin muistaessani sanon, en tiedä kuinka moni huomasi, että venäjän kieli puuttui siitä asiointikielestä. Se ei ole meidän huolimattomuutta, vaan se johtuu siitä, että toistaiseksi venäjänkielisiä tekstiviestejä ei pystytä lähettämään. Eli jos teillä on venäjänkielinen huoltaja siinä, niin kysykää, että millä kielellä niistä muista vaihtoehdoista hän haluaa se tekstiviestin. Mutta muuten pysähdytään nyt toistaiseksi tähän ja otetaan ilolla vastaan kysymyksiä ja kommentteja, että miltä näytti ja mitä kysyttävää. Onko paikan päällä kysymyksiä? Kuljetellaan taas tuota mikrofonia pieni hetki. Kuuluuko nyt? Joo. Tämä kyselylomakkeen täyttäminen aika monessa paikkaa varmaan niin, että tuossa terveydenhoitajan tarkastus on ihan erikseen kuin lääkärin tarkastus, niin sitä ei kyllä, tuossa on sellaisia kysymyksiä, mitä ei voi täyttää. Sitten se täytyy täyttää vasta sit lääkärin tarkastuksen jälkeen. Varmaan puhut terveydenhoitajan lomakkeesta varmista. Niin, joo. Kyllä se siis täyttäkää siltä osin, kun siinä kohtaa teillä on se tieto. Eli ei tarvitse jäädä odottaa sitä lääkärin vastaanottoa. Tietenkin niin, kun niissä kunnissa, jos se tapahtuu vaikka saman päivän aikana, niin totta kai se on siis järkevää, mutta että ei tarvi. Eli se terveydenhoitajalla oleva tieto sen oman osuutensa perusteella tai aikaisemman tiedon perusteella perheestä, niin se riittää. Kiitos, tämä on hyvä. Joo, ja muutenkin nyt muistan vielä sanoa siihen liittyen sen verran, että kun oli tuossa pilotin lomakkeissa oli palautetta juuri siitä, että on hankalaa vastata, jos näkee ekan kerran perheen, ja näinhän se on, mutta jälleen kerran, eli sillä tiedolla, mikä teillä on, niin te vastaatte, ja se on täysin riittävä tieto. Miltä tämä näytti, tämä perheen rekisteröiminen tutkimukseen? Tuntuko, että asioiden kanssa selviää? Verrattuna siihen pilotissa olleeseen tapaan, niin oli varmaan selkeämmän näköistä. Onko Hanni sulla? Kyllä, minulla on täällä useita kysymyksiä, koitan löytää sopivat kolot näille tässä esityksen aikana. Liittyykö tähän käytännön rekisteröimiseen? Liittyy, hyvä. Kyllä, kiitos, liittyy. Miten tuleville kesäsijaisille saa tunnukset, kun ei ole vielä sijaisen nimeä tiedossa? Sitten kun sijainen on tiedossa, tai ainakin siinä kohtaa, kun hän on aloittamassa työ, niin hän rekisteröityy itse siinä. Se oli se keskimmäinen vaihtoehto. Pieni hetki, kun...
Eli silloin sijainen täyttää itse tuon rekisteröitymislomakkeen siinä kohtaa, kun on viimeistään siis siinä kohtaa, kun on aloittamassa työt. Oliko muita tähän liittyen? Tuu uskalla sanoa mitään. No joo, mutta muutama kysymys, mutta voitaisiin ottaa ne sitten hetken päästä. Haluatteko te katsoa tämän äskeisen videon mahdollisesti uudestaan, vai me laitetaan tämä siis, tai tästä parempi versio tuonne meidän nettisivuille. Mutta että tarvittaessa, jos joku asia jäi mietityttää, niin voidaan mennä tähän myöhemminkin takaisin vielä. Mutta mennään sitten, meillä oli siellä vielä lyhyempi toinen videon pätkä. Eli siinä niin kun käydään vielä se läpi, että kun terveydenhoitaja menee sitten vastaa itse siihen lomakkeeseen. Eli ensin aina rekisteröidään se perhe ja sen jälkeen voidaan vastata sitä perhettä koskevaan kyselylomakkeeseen. Niin katsotaan se tähän perään. Vastaa terveydenhoitajan kyselylomakkeeseen THL:n tutkimus- ja ajanvarauspalvelussa www.thl.fi kautta lapsi 2018. Kirjaudu palveluun omilla tunnuksillasi. Valitse etusivulta lapsen henkilötunnuksen perusteella perhe, jonka osalta olet vastaamassa. Klikkaa Täytä hoitajan lomake. Näet kirjaamasi huoltajien puhelinnumerot ja voit tarvittaessa muokata niitä. Valitse Täytä lomake. Täytä kyselylomake. Ja paina lopuksi Lähetä painiketta. Niin se oli itse asiassa siinä. Eli tämä oli se terveydenhoitaja lomakkeeseen vastaaminen. Mitäs, tuleeko tästä mieleen jotain saman tien kommentoitavaa tai kysyttävää? Hannella on aina käsi pystyssä siellä. Hanne siis lukee meidän sähköpostia. Kyllä, minä en ole itse näin utelias, että ihan tässä kerron kommentteja. Eli näkevätkö LTH-tutkimukseen osallistuvat huoltajat terveydenhoitajan vastaukset tähän lomakkeeseen? Eivät näe. Ja tähän voi sanoa samaten myös se, että myöskään niin kuin naapurihuoneessa oleva terveydenhoitaja ei näe sen toisen terveydenhoitajan vastauksia. Eli jokainen näkee aina vain ne omansa. Ja Rika vielä tässä sanoo vieressä, että tässä juuri se, että sijainen ei myöskään vastaa. Siis tämä on niin kuin tärkeää myös niin kuin esimerkiksi sen vakituisen tunnuksilla, vaan tehdään niin, että jokaisella vastaajalla on aina ne omat tunnukset. Mä voin vielä siitä sanoa, kun siinä ihan ensimmäisellä sivulla, kun lähdettiin rekisteröimään perhettä, kysyttiin sitä kuntaa ja neuvolaa. Niin tämä tulee sen jälkeen, kun terveydenhoitaja on sen kertaalleen sen oman kuntansa ja neuvolansa valinnut, niin jatkossa sitä samaa tarjotaan niin kuin siihen niin kuin valmiina, kun niillä tunnuksilla kirjautuu. Eli ne terveydenhoitajat, jotka on koko ajan samassa neuvolassa, niin todennäköisesti joutuu siis hakemaan sen omansa vain yhden kerran. Ja sen jälkeen se on aina siinä tarjolla. Mutta sitten ne terveydenhoitajat tosiaan, jotka vaihtelee sitä työpistettä, niin hakevat aina sen, missä sillä hetkellä työskentelevät. Tähän liittyen kysymys liittyen siihen, että opiskelijat tekee paljon 4-vuotiaiden tarkastuksia. Kun opiskelija tekee yksin 4-vuotiaan tarkastusta, terveydenhoitajan lomakehan tulee opiskelijan täyttämän fiiliksen mukaan, vaikka terveydenhoitajalla ajatukset perheestä saattaisivat olla muuta. Tai terveydenhoitaja ei ole aiemmin tavannut perhettä, niin sitten mennään opiskelijan fiiliksen mukaan. Mitä tehdä? Se on varmaan niin kuin työpaikkakohtainen. Mä sanoisin niin, että jokaisessa neuvolassa varmaan tehdään itse se päätös, että annetaanko opiskelijalle, tai siis että hankkiiko opiskelija nämä tunnukset ja osallistuu siltä osin tähän tutkimukseen, vai miten se sitten tehdään. Toivottavaa varmaan on, että näin. Ainakin siis niissä tilanteissa olettaisin, että jos se opiskelija suorittaa tämän koko terveystarkastuksen yksin, niin hän lienee olevan sitten niin kuin valmistumassa oleva terveydenhoitaja, vai miten sanotte, jotka olette paikan päällä, onko tulkinta oikea? Niin varmaan, mutta että mä jätän kuitenkin tämän sinne paikan päälle vielä harkittavaksi, että miten siellä sitten tehdään. Mutta se tietenkin, että me toivotaan, että jokaisella perheellä on mahdollisuus osallistua tähän tutkimukseen, että miten se sitten käytännössä toteutetaan. Ja kysymys oli vielä, että miksi puhelinnumerot, mutta mä luulen, että olet jo
siihen käytännössä vastannut? En mä tiedä, olenko mä vastannut. Mä vastaan nyt sitä ainakin. Eli me toivotaan sitä puhelinnumeroa sen takia, siis silloin, jos huoltaja haluaa vastata sähköisesti, niin hänen on pakko antaa puhelinnumero, koska hän saa sen ne käyttäjätunnuksen ja sen salasanan tekstiviestinä. Eli silloin, jos huoltajan puhelinnumero annetaan sinne, niin hän saa kaksi tekstiviestiä. Ensimmäisessä toivotetaan tervetulleeksi tutkimukseen, ja siinä on se tutkittavan numero, millä hän kirjautuu. Ja sitten tulee toinen tekstiviesti, jossa tulee se huoltajalle salasana. Ja sen lisäksi, jos sitten käy niin, että huoltaja ei syystä tai toisesta muistakaan heti vastata kyselylomakkeeseen, niin myöhemmässä vaiheessa meillä on mahdollisuus lähettää muistutustekstiviestejä. Ja silloinkin, jos huoltaja haluaa sen paperilomakkeen, me toivotaan sitä puhelinnumeroa. Silloin se ei ole pakollinen, mutta me toivotaan sitä lämpimästi sen takia, että me joka tapauksessa voidaan lähettää ne muistutustekstiviestit. Silloinkin huoltaja saa myös ne tunnukset siihen sähköiseenkin vastaamiseen, jolloin hän voi sitten tarvittaessa muuttaa mieltänsä, että kummalla tavalla hän käytännössä kotona vastaa. Mutta että se on se syy, miksi me toivotaan, että jokainen antaisi puhelinnumeronsa. Kuinka ajattelitte jatkaa eteenpäin? Täällä haluttaisiin tietää tarkemmin sitä osallistujalistaa ja kyselylomaketta ja niin edelleen, mutta mennäänkö tämä meidän diat tästä loppu? Meillä ei tässä montaa enää ollut, niin palataan sitten, jos ei ollut ihan just suoraan niin kuin tähän äskeiseen asiaan. Eli oikeastaan tässä on vaan nämä, vielä uudestaan nämä kaksi tiedonkeruun aikana tapahtuvaa asiaa. Eli toivotaan noin kerran kuukaudessa niitä siihen mennessä kertyneitä aina allekirjoitettuja suostumuslomakkeita ja sitten siltä osin aina täytettyä osallistujalistaa meille päin. Ja jos katsoitte tarkasti sitä perheen rekisteröitymisvideoa, niin huomasitte, että siinä samalla etusivullahan oli kohta, että tilaa lisää lomakkeita. Eli siitä painamalla te pääsette pienelle lomakkeelle, missä te voitte määritellä sen, että mitä te tarvitte neuvolaan lisää. Ja siinä kannattaa huomioida se, että siinä ainakin pitää varautua siihen, että se toimitus saattaa kestää viikon verran. Eli yrittäkää olla pikkasen etukäteen aina liikkeellä. Niin tiedotteita huoltajille saa vapaasti tulostaa itse nettisivuilta lisää, mutta että vaikka sinne tulee mallit näistä lomakkeista, kyselylomakkeista ja suostumuslomakkeista, niin niitä ei tietenkään saa sieltä tulostaa ja ottaa käyttöön, koska niistä puuttuu se tunnistenumero. Eli sen takia ne on niinku niitä materiaaleja, mitkä pitää aina tulla meidän kautta. Ja sellaista ajankohtaista, että teillä on mahdollisuus, ja me vähän niin kuin toivotaankin, että te harjoittelette ja testaatte tätä meidän palvelukäyttöä. Ja se tapahtuu osoitteessa, joka on muuten sama kuin mikä tämä ihan oikea palvelukin tulee olemaan. Siellä lukee vaan perässä testi. Itse asiassa me käytettiin sitä tuossa meidän videossakin äsken. Se on siis ihan täsmälleen samanlainen ohjelma. Ja te ette pääse sitä nyt testaamaan ennen kuin te saatte ne käyttäjätunnukset sen rekisteröitymisen yhteydessä. Eli samoilla käyttäjätunnuksilla mennään tännekin. Ja jotta te voitte testata, te voitte laittaa niitä suostumus- ja kyselylomakkeen tunnistenumeroita ja koittaa, että miten se toimii, mitä sieltä tapahtuu, jos naputtelee jotain väärää ja niin poispäin. Niin niitä löytyy tuolta meidän nettisivuilta semmoinen lista, oliko siellä 1000 kappaletta molempia numeroita, suostumusnumeroita, suostumuslomakkeen numeroita ja sitten noita niitä kyselylomakkeen numeroita. Ne aina silloin tällöin tyhjennetään ja ajetaan sinne niin kuin ikään kuin uudestaan, mutta jos törmäätte siihen, että kaveri on jo käyttänyt sen ykkösnumeron esimerkiksi siitä, niin tämän palvelun pitäisi teille herjata, että tämä ei kelpaa, kun tämä on jo käytetty. Se tarkoittaa siis tässä kohtaa sitä, että joku muu on ehtinyt jo sillä tunnuksella koittaa. Eli siitä kannattaa ehkä aika randomisti sieltä 1000 joukosta koittaa, ettei lähde, jos lähtee yksitellen, menee eteenpäin ja 100 muuta on jo ehtinyt koittaa, niin ehkä turhautuu matka-aikana. Mutta tosiaan siis tätä testaamista ja harjoittelua voitaisiin testiympäristössä jatkaa koko tämän tiedonkeruun ajan. Eli jos tulee, tai varmaan kun tulee mukaan myöhemmin uusia terveydenhoitajia, jos he kokee, että he haluaa ensin koittaa niin kuin leikisti, miten tätä voi käyttää, niin voi ohjata tänne koittamaan. Ja
tärkeä asia, että aina, jos te huomaatte jotain ongelmaa tai jotain, mikä teidän mielestä on ihan pöljää tai joku ei toimi tai jotain sen tapasta, niin olkaa aina meihin yhteydessä. Me kehitetään tätä palvelua tässä meidän niin kuin tämän saamamme palautteen perusteella koko tämän tiedonkeruun ajan. Eli jos me aletaan saamaan niin kuin paljon palautetta, että tämä toiminnallisuus tässä kohtaa on ihan hölmö, että tämä on ärsyttävää ja tämä menee niin tai näin, niin nämä herrat tuolla takarivissä sitten tekevät jotain, jonka jälkeen se toimii mukavammin. Eikö totta? Ei se mitään. Mä sanoin, että mitä tahansa kielteistä palautetta tulee, niin takariviherrat korjaa asian. Kohta varmaan. Niin. Kuuluuko? Nyt kuuluu. Tämä on vaikuttavaa ja aika monimutkaistakin, jos uskaltaa näin kommentoida vähän ulkopuolelta, mutta erittäin niin kuin, hieno juttu kaikkinensa. Anteeksi. Mutta ihan sellaisen pieneen yksityiskohtaan mä vaan kiinnitän huomiota ihan paljon pienemmässä mittakaavassa, vaan olen törmännyt itse niin kun mä ymmärsin, kun oikein tulee niin kuin tavallaan se suostumuslomake, johon tulee oma tunnistenumero ja sitten tulee, jos perhe tai huoltaja täyttää paperisen lomakkeen, niin terveydenhoitajan tehtävänä on laittaa se paperilomakkeen tunniste ylös. Kyllä. Eli tätä rekisteröimistä, mitä tuossa katsottiin äsken, niin tekee ainoastaan terveydenhoitaja. Joo, ja mä ehkä itse ajattelen, että saattaa olla, mutta voi olla, että terveydenhoitajat on tarkempia näissä numeroasioissa, mutta että siinä on niin kuin iso riski, että just se lomake, paperilomakkeen tunniste putoaa pois. Ja nyt kun mä näytitte nämä teidän video-ohjeet, niin mä vaan jotenkin tulee mieleen, että kannattaisiko siinä erotella lomakkeen täyttäminen sähköisesti, lomakkeen täyttäminen paperiversiona ja sitten erikseen vielä tämän toisen huoltajan lomake. Nyt te olitte yhdistänyt sen paperi ja toisen huoltajan lomakkeen täyttämisen ikään kuin yhdeksi ohjeeksi. Ymmärsinkö mä oikein tuosta? Siinä kysytään ensin siis se suostumuksen allekirjoittaneen huoltajan tietoja. Sillä muuten ei ole mitään väliä, että kumpi se niistä huoltajista on, jos molemmat on paikalla. Että se on ihan huoltajien keskinäinen asia, mutta joka tapauksessa suostumuksen niin kun allekirjoittaneen huoltajan tietoja ensin. Ja siinä oli ne kaksi vaihtoehtoa, mistä se terveydenhoitaja, siis huoltajan toiveen mukaisesti valitsee joko sen sähköisen tavan tai sitten paperisen tavan. Ja se järjestelmä sen jälkeen määrittelee, eli jos se terveydenhoitaja valitsee se paperilomakkeen, eli huoltaja on sanonut, että minä haluan paperilomakkeen, niin siinä kohtaa siihen alle aukeaa se laatikko, missä sitä tunnistenumeroa kysytään, ja siitä ei pääse eteenpäin ennen kuin siihen on täyttänyt numeron. Ja sitten siinä tulee myöhemmässä vaiheessa, tai sen jälkeen kun se suostumuksen allekirjoittaneen huoltajan tiedot on annettu, sekä se vastaustapa ja sitten se puhelinnumero, niin sen jälkeen kysytään sen toisen huoltajan vastaavanlaiset tiedot. Ja siinähän oli myös kohta siinä toisen huoltajan kohdalla, että jos hän ei vastaa ollenkaan. Toista huolta ei siis välttämättä ole, tai sitten on niin kuin tieto syystä tai toisesta, joko niin, että se paikalla ollut toinen huoltaja sanoo, että en missään tapauksessa aio vastata, tai sitten muuten se paikalla ollut huoltaja on sitä mieltä, että näin on. Eli tässä on niinku se toisen huoltajan kohta. Aivan. Joo, hyvä. Tämä oli ihan hyvä selvennys. Vaikka en siis itse tule täyttämään näitä lomakkeita. Mutta just oikeastaan tämän takia varmaan olisi tosi hyödyllistä ja tarpeellista, että jos vaan suinkin siellä kiireisessä neuvola-arjessa löydätte aikaa, niin koittakaa ja testatkaa tätä. Että se käy niinku sitä kautta tutuksi, että te itsekin huomaatte sen, että mistä te ette pääse niinku eteenpäin täyttämättä jotain numeroa tai muuta. Oliko meillä siellä vissiin yksi idea vielä jäljellä? No tässä on oikeastaan siis vain koonti näistä nettiosoitteista ja oikeastaan, en tiedä näyttääkö tämä isolta määrältä vai ei, mutta tuo ensimmäinen LTH-sivu on siis se meidän tutkimuksen nettisivu, mistä te löydätte lisätietoja. Sieltä löytyy niitä tiedotteita, sinne tulee niitä kyselylomakemalleja, sieltä tulee kaikki ohjeet,
käytännössä se kaikki materiaali, mikä tähän tutkimukseen liittyy. Ja tuolla usein kysytyt kysymykset kohdassa tulee pikapuoli se ohje myös siihen, että miten saa sen uuden salasanan. Ja sinne me kerätään myös niin kuin tässäkin varmaan nousseita niin kuin keskusteluja ja kysymyksiä. Eli se on paikka, mitä kannattaa käydä lueskelemassa. Sitten se varsinainen palvelu, missä perhe siis rekisteröidään tutkimukseen, eli tuo äskeinen video, missä terveydenhoitaja käy täyttämään sen oman kyselylomakkeeseen ja mistä hän tilaa sitä, tarvittaa sitä lisämateriaalia, niin ne kaikki löytyy tuosta samalta osoitteelta, eli thl.fi/lapsi2018. Ja jos haluaa harjoitella tuota palvelua, niin osoite on muuten sama, mutta perään tulee testi. Ja vielä sitten viimeisenä tuolla alhaalla on tuo rekisteröitymislomakkeen osoite, eli ne terveydenhoitajat, jotka ei ole ollut pilotissa tai ei nyt ensi viikon aikana saa sitä sähköpostiinsa sitä rekisteröitymislinkkiä, niin tuon osoitteen kautta käydään tekemään se itse. Ja muuta meillä ei varmaan tässä näitä ollutkaan. Muuta kuin jälleen kerran samaiset yhteystiedot ja samainen muistutus ja kehotus, että olkaa kaikissa mahdollisissa asioissa meihin herkästi yhteydessä. Ja oli mukava kuulla, että pilotissa ainakin ollut kokemukset, että meidät on saanut kiinni. Nyt oikeastaan, mä en tiedä kauanko meillä on aikaa, mutta loppuaika on kuitenkin aikaa kysymyksille. Onko salissa kenelläkään kysymyksiä? Ei. On. On. Joo, moi. Olisin kysynyt tuosta aineistoanalyysistä, eli teillä on nyt niin kuin kolmenlaista aineistoa näiltä terveydenhoitajilta, vanhemmilta ja sitten onko tässä vielä jotakin rekistereitä. Niin voihan olla, että valveutuneet vanhemmat miettii vähän tätä asiaa, eli analysoidaanko tätä jollakin tavoin ristiin ja onko teillä etukäteen määritelty, että miten tämä aineistoanalyysi on rajattu vai voitteko te analysoida sitä sitten mielenne mukaan tämän tutkimuksen eri vaiheissa? Kiitos. Ensinnäkin mä aloitan siis siitä, että jos huoltaja osallistuu tutkimukseen, hän osallistuu tähän kaikkeen. Eli sellaista vaihtoehtoa ei ole, että niinku antaisi luvan niinku yhteen, mutta ei niinku toiseen asiaan. Et tavallaan ihan siitä kysynyt, mutta vastasin kuitenkin, kun tuli tässä kohtaa se mieleen. Sitten siitä analyysistä, niin siis tarkoitus, ne tulokset, mitkä tulee nopeasti sinne meidän tulospalveluun, mitä aamupäivästä Halmeenina esitteli, niin sinnehän varsinkin alkuvaiheessa tulee siis ne yksittäiset kyselyaineistojen tulokset. Mutta kyllä, siis tarkoitus on ilman muuta se, että ne kaikki tietolähteistä tulleet tiedostot tai aineistot yhdistetään keskenään ja siinä nimenomaan sen lapsen henkilötunnuksen ympärille. Eli sitten kun aikanaan kaikki on tehty, niin sitä yhtä lasta koskevaa on toivottavasti tosiaan ne molempien huoltajien, se terveydenhoitajan ja sitten vielä ne rekisteritiedot. Joo, Reijalla on varmaan jotain sanottavaa tähän. Odota pieni hetki. Suostumuslomakkeessa kerrotaan nämä asiat, mihin kaikki yhdistetään, vanhempi tietää sen suostuessaan. Oliko sulla vielä tähän liittyen jotain? Vastattiinko me? Nyt analyysiin liittyen, mutta mites, anteeksi nyt, mikä se olikaan se tarkempi lisäkysymys siihen liittyen vielä? Niin, onko tätä analyysiä jollakin tavoin rajattu? Eli tiedetäänkö, minkälaisia analyysejä tehdään ja tästä saadaan, katson vain nuo kysymykset tuosta läpi, niin saadaan perheestä aika niin kuin kattava ja mielenkiintoinen kuva ja siihen vielä lisätään sitten terveydenhoitajan näkemykset tähän asiaan ja erityyppisiä rekistereitä. Joo. Niin todennäköisesti jos katsoo vaikka tuon kouluterveystutkimuksen kysymyksiä, niin ne on aika yleisellä tasolla, mitä siltä saadaan ulos, mutta tästähän pystytään analysoimaan paljon muitakin tuloksia halutessa. Että mä vastaisin tällä yleisesti, että ei ole mitenkään erityisesti rajattu, että rajauksena toimii eettiset asiat, että mitä epäeettistä emme tee, mutta muuten mahdollisimman. Mun mielestä se on siis taas jälleen kerran eettinen asia, että
me kunnioitetaan kaikkia niitä, jotka tähän antaa aikansa sillä, että nämä kaikki tulokset analysoidaan mahdollisimman huolellisesti. Mutta ne, mitkä tulee sinne tulospalveluun, niin sinnehän tietenkin niin kuin jatkossakin se on sit perustasomman tietoa. Otetaanko tähän väliin sähköpostikysymykset? Varmaan. Joo. Ensimmäinen kysymys. Osallistujalista, onko nimiä tai muita tunnisteita? Osallistujalistassa ei ole mitään muuta, kun siinä on rastiruutu perhe 1, 2, 3, 4, 5 ja niin edelleen. Ja sitten on rasti, että osallistuu tutkimukseen tai ei osallistu. Että ainoat tiedot, mitä siinä lomakkeessa kysytään, on se neuvolaa koskeva tieto, että mistä neuvolasta tämä osallistujalista on. Ja kuka terveydenhoitaja. Joo. Sitten kysytään terveydenhoitajan lomakkeesta. Voisinko nähdä kunnolla, mitä kysytään nettisivuille? Oliko meillä, Rika, tuossa jossain äkkiseltä avattavissa toi terveydenhoitajan lomake? Mä voin kysyä sillä. Mutta Reijalla on joku vastaus tässä välissä, en tiedä mihin. Niin ehkä vielä tuohon niin kuin analyysiin, että me ei tulla tekemään semmoisia niin kuin perhekohtaisia profiileja, vaan aggregaattitasolla sitten, niin kuin, että näin on tässä neuvolassa, jos on riittävästi väkeä, tai näin on tässä kaupungissa tai tässä maakunnassa. Me haiskellaan täällä, avataan kohta se terveydenhoitajien kyselylomake ja samalla näytetään. Me ollaan siis täällä meidän LTH-sivuilla nytten ja tänne tosiaan kertyy ja tuodaan ne lomakkeet, mitä vielä, ja muu materiaali, mikä täältä toistaiseksi vielä puuttuu, ne kaikki täydentyy tänne hiljakseen. Mutta tässä, mä en tiedä, onko tarpeen, oliko meillä puoleen asti aikaa, onko meille paljon kysymyksiä siellä vielä, riippuen siitä, että kuinka tarkkaan käydä tässä kohtaa terveydenhoitajan lomaketta. Niin tämä lomake on siis jo tällä hetkellä täällä nettisivuilla, eli me avattiin se sieltä thl.fi/LTH-sivuilta, mutta me voidaan silleen niin kuin katsoa tämä, eli tässä kysytään lenetestin kokonaispistemäärää, olettaen, että se siellä neuvolassa on tehty. Se, kun ollaan kierretty näitä maakuntia, niin ollaan ymmärretty, että joka paikassa tähän asti, missä ollaan kysytty, niin on lenetehty. Ja siinä tapauksessa, jos kokonaispistemäärä on yksi tai enemmän, niin aukeaa tämä kakkoskysymys siinä sähköisessä lomakkeessa, missä kysytään sitten tarkemmat tiedot siitä lenestä. No sitten tässä oli tämä paljon jo puhuttu audit-kysymys. Eli jos se kuuluu siihen neuvolan normaalin tapaan tämä audit-lomake täyttää, niin siinä tapauksessa vastatkaa ne tulokset tähän. Jos sitä ei tehdä, niin sitä ei tarvitse myöskään tämän lomakkeen takia eikä tämän tutkimuksen takia tehdä. Seuraavaksi me kysytään tuo neloskysymys, että oliko siinä tarkastuksessa käytettävissä varhaiskasvatuksen arvio. Ja jos se on ollut käytettävissä, niin tuo kysymys vitonen kysyy sitten yleisellä tasolla, että oliko näihin asioihin, mitkä tuossa on, sosiaaliset taidot, kognitiiviset taidot ja niin edelleen, esitetty huolta. Ja sitten on tämmöinen pitkähkö matriisi, jossa kysytään siis terveydenhoitajan kokonaisarvio siitä, että tarviiko perhe terveydenhoitajan mielestä tukea näiden asioiden kanssa. Mä en nyt pysähdy näihin hirveän yksityiskohtaisesti, koska näihin ehtii tutustua kyllä. Ja sitten on viimeinen kysymys, eli seiska kysymys, missä kysytään, että mitä palveluita perhe on käyttänyt tai mitä niin kuin terveydenhoitajan mielestä tarvitsisi. Ja täällä on kaikki, melkein kaikki mahdolliset palvelut, mitä nyt perhe voi käyttää. On perheitä, jonka kohdalta tähän ei tule yhtään rastia. Ja sitten on varmaan perheitä, joiden kohdalla tulee useampi rasti. Mutta tämä seiska on siis kysymys, missä ei ole, niin kuin jokaiselle riville ei ole välttämätöntä laittaa mitään, vaan sen perusteella, että onko A-sarakkeessa, onko perhe käyttänyt palvelua, ja sitten tuo toinen sarake, että tämän niin kuin terveystarkastuksen perusteella katsottiinko tarpeelliseksi, ja mitä sitten tapahtui, jos näin oli. Että lyhykäisyydessä se on siis tässä. Joo, monia kommentteja täällä. Rekisteritieto vaatii lisää aukaisua. Tällä tavalla lukee.
Siis puhutaanko nyt niistä rekistereistä ilmeisesti? Tällä tavalla lukee kommentissa. Okei. Reija on jo valmiina vastaamassani. Joo, eli näiden pienten lasten osalta, vauvojen osalta, niin tämä aineisto yhdistetään syntyneiden lasten rekisteriin. Ja sen pitäisi valmistua nyt kesään mennessä. Ja sen jälkeen me sitten katsotaan, että miltä se aineisto näyttää, mutta että me on pyydetty siihen lupaa myös yhdistää Kelan aineistoihin, jotka tarkoittaa sitä, että saataisiin sieltä lääketietoja ja saataisiin silloin tietää, että onko näin pienillä vauvoilla jotakin sellaista pitkäaikaissairautta, mihin tarvitsee lääkettä. Ja sitten väestörekisteritietoihin, eli silloin me voitaisiin saada jotakin tarvittavia taustatietoja. Ja nämä on ihan samat siinä 4-vuotiailla, paitsi ei tätä syntyneen lasten rekisteriä, mutta siellä on sitten epämuodostuma rekisteri. Saadaan selville, että onko näillä 4-vuotiailla joku sellainen epämuodostuma. Ja tämä on oikeastaan ihan sen takia, että meidän ei tarvitse kysyä näitä sitten vanhemmilta, kun me saadaan niistä rekistereistä nämä tiedot. Lisäksi oli hoitoilmoitusrekisterit, eli siitä saadaan niitä lasten hoitopäiviä, siis päivä, että kuinka paljon tai missä on ollut hoidossa. Ja tämä tosiaan, niin kuin Reija sanoi, niin tarkoitus on lähinnä se, että meidän ei tarvitse kysyä lomakkeella sellaista, mikä rekistereihinkin tulee. Monikkoperheet, miten toimitaan? Yhden lapsen osalta vastataan, ja se on niinku se ensimmäisenä syntynyt. Miten terveydenhoitaja rekisteröityy, jos ei sähköpostia ensi viikon aikana tulisikaan? Ja sitten se oli edelleenkin se pieni hetki. Tuo keskimmäinen sarake, eli silloin mennään tuohon lapsi 2018 REC-osoitteeseen ja sieltä täytetään itse se rekisteröitymislomake. Tämä diasarja tulee muuten myös nettisivulle. Joo, tämä on ihan hyvä huomioasia. Myös kysyttiin, että tuleehan nämä slaidit saataville ja myös tallenne on myöhemmin katsottavissa. Joo, siis tallenne on myöhemmin katsottavissa myös siellä meidän nettisivuilla. Ja nämä diat tulee sinne ja nämä samat asiat on myös siinä postimateriaalissa, mikä tulee sinne neuvoloihin. Sanoitteko jo, että postimateriaalin määrät kannattaa tarkastaa, kun onko tästä ollut jo? En usko, että. Eli sitten kun sinne neuvolaan tulee se postipaketti, niin kannattaa tietenkin tarkistaa. Siinä pitäisi päällimmäisenä olla semmoinen niin sanottu sisällysluettelo, että mitä kaikkea materiaalia siellä pitäisi olla. Niin kannattaa tietenkin tarkistaa, että se kaikki materiaali löytyy sieltä. Ja sitten se, että arvioida tietenkin erityisesti niitä suostumuslomakkeiden ja niiden kyselylomakkeiden määriä niin kuin sillä silmällä, että onhan sitä silleen tolkullinen määrä, että jokaisessa neuvolassa päästään alkuun, että sit sitä saa tosiaan sitä materiaalia kyllä lisää, että ei tarvitse pystyä arvioimaan sinne lokakuun loppuun asti, mutta se, että katsoo, että mä nyt pääsen tällä ainakin tämän seuraavan kuukauden eteenpäin tällä materiaalilla. Ja jos jotain puutteita on tai joku siellä hämmentää, niin aina meihin yhteyttä. Täällä on sitten näistä ajankohdista ja syntymäpäivistä kysymys. Eli kun tutkimus toteutuu helmikuusta lokakuun loppuun, tarvitseeko olla syntynyt tuolla välillä vai voiko tammikuussa 4 vuotta täyttänyt lapsi perheinen osallistua tutkimukseen? Ja vastaavasti lokakuussa 4 vuotta täyttävä, jos tuleekin vasta marraskuussa, niin hän ei sitten enää osallistu. Siis sillä, koska lapsi täyttää 4 vuotta suhteessa, siihen terveystarkastukseen ei ole väliä. Se on oleellinen asia, että se terveystarkastus toteutuu se helmi-lokakuun välillä. Eli jos tietää, että on loppuvuodesta syntynyt lapsi ja haluaa ehdottomasti sit myös mukaan tähän tutkimukseen, niin kannattaa pyrkiä varaan se neuvola-aika sitten siihen lokakuun aikana viimeistään. Ja vielä ehkä vähän täydennettynä tähän, että miksi se on juuri tuo lokakuun, niin se voi tuntua vähän hassulta, mutta se on sen takia, että koska meillä on THL:ssä myös palveluvaakakysely, joka toteutetaan sitten parillisina vuosina, ja se toteutetaan nyt sitten sovitusti marraskuussa, eikä loka-syyskuussa, niin kuin se on aikaisemmin ollut. Että ei ole sitten kahta eri kyselyä THL:stä, ja osaa kysytään 4-vuotiailta ja osaa kaikilta. Ja tähän väliin siis sanoin, että tämä tallenne on jo tänään tuolla meidän nettisivuilla saatavilla. Ja siitä eteenpäin se siellä pysyy. Ja vielä yksi kysymys, että jos neuvolasta on jo ilmoitettu meille THL:n listaa terveydenhoitajamääriä ja muuta, ja nyt tuleekin jotain lisäilmoitettavaa, niin kuinka menetellä? Lisää uusia terveydenhoitajia tai muuta?
No oikeastaan tässä kohtaa voisi sanoa, että tämän ensi viikon aikana, tämä nyt on ehkä itse mä ajattelen hölmö vastaus, mutta mä vastaan silti niin, että voi ilmoittaa meille sähköpostilla, niin me lisätään siihen kyseisen neuvolan tietoon. Markolla, jota odota, että saat mikrofonin. Toimiiko? Niin, eli ensi viikon aikana voi vielä täyttää vaikka sen kontaktilomakkeen uudestaan, koska taas meidän päässä me viedään ne vaan kertalleen per neuvola, niin se ei haittaa, vaikka siellä tulee niinku useampia niinku lomakkeita. Okei, eli jos ei ole varmuutta siitä, että onko neuvola jo ilmoitettu tai tietoja, niin ei haittaa, vaikka me saataisiin se lomake kaksi kertaa. Me ei lähetetä kuitenkaan toivottavasti tuplamäärää sitä materiaalia. Marko lupasi juuri, että järjestelmämme ovat niin viksuja, että ne osaa poimia se sieltä vai kertaalleen. Ei ole enää sähköpostikysymyksiä. Tuleeko täällä paikalla olleille jotain mieleen? Mutta ottakaa jatkossa siis koko ajan meihin yhteyttä, kun sitä mukaan kun niitä mieleen tulee niitä kysymyksiä. Me yritettiin pysyä mahdollisimman sellaisilla selkeillä urilla, kun meillä on tosiaan taipumus mennä kaikkiin mahdollisiin nyansseihin. Mutta se voi olla, että jotain tulee siis sellaisia sitten mieleen, mutta kaikki ei tietenkään millään myöskään jää, eikä tule kerrasta jäämään mieleen. Mutta me ollaan valmiita varmaan muuten lopettaa. Lämmin kiitos kaikille. Tsemppiä tiedonkeruuseen ja ollaan yhteydessä. Ja oliko Rikalla vielä jotain? Niin, mä ajattelin kiittäväni kaikkia. Kiitos.